Lorenz Hertzillä ja se tulee Stenio ja loistavasti saa sieltä pallon tuonne boksiin ja pystyy tintaamaan sen heittäytyvän Meritsin alta maaliin ja kauden 8. osuma sitä juhlii Stenio. Lahti menee 1-0 johtoon ja sitten sieltä vielä Toke korkeakunnokselta ja kumppanilta läpyt. Vähän huikkaa peli. Siinä oli Hauhialta nätti tsippi ja katsokaa. Sieltä jalka vapaaksi Lahden längistä Meritsin alta. Tuntumasta sitten Vahtera, mutta nyt viedään pallo jalasta ja näin lähtee Lahden nopea isku. Hostikka, Stenio, Hertsi kipittää nyt toisella puolella. Stenio laukoo itse ja laukoo tolppaan. Mahtala kuti, nyt on itseluottamus kunnossa. Tuo yksi onnistuminen, se ruokkii.